Ja juonta. Ja Morpheus. Mitäs? Mitä sä haluat? Mitä? No niin, eli juonta ja Huikka. Meillä on täällä uutena kilpailijana Neo. Miten sä uskot tästä sun kokemuksesta Matrixissa olevan hyötyä tässä juonta ja Huikassa? Kyllä mä uskon, että se tekee musta mestari tänä iltana ja Matrixissa meillä on tapana juoda tosiaan näitä juontajahuikkeja ja välillä tulee paskat housuun, mutta se on elämää. Viime vuonnahan hävisit Morpheukselle tässä juontajahuikkakilpailussa. Uskoisitko, että jos Morpheus olisi täällä tänään, hän pystyisi voittamaan sinut? Kyllä mä luulen, että Morpheus voittaisi, koska musta tiukkaa tykiniin ja sillä mennään, että Morpheus on paha kaveri. Ja onneksi hän on mun kaveri. Uskotko kuitenkin, että sinusta on vastusta tämän päivän kilpailijoille, eli Mr. Hitler Chaplinille sekä Cobralle? Kyllä mä uskon, ja mulla on aika paljon kokemusta Matrixissa juuri tästä aiheesta. Ja kyllä mä uskon, että mulla on ihan hyvät saamat tähän peliin. Kiitos. Pitämättä puhetta, siirrymme itse juontaja Huikkaan kilpailijoina meillä Neo as in the one. Ole hyvä, Neo. Ei, nyt tässä vaiheessa ei ole nälkä enää yhtään. Nälkä mutta hävitty samalla. Mitä? Se olisi meikin. Joo, kyllä riittää nälkä hävitty. Mr. Anderson. That's this. Ja lähtee. Vitun Neo. Onko mihinkään? Mika hei, ton video sä voit heittää sinne vittu tuuppiin. On vielä yksi kuva. Yksi ilmanen ja salo tehdään. Tulee kovaa. Ai jaa, ei maistu. Voi laittaa. Okei. Okei. Aika horrori tää hei. Aika siihen.